ei myymälää ole ilman valaistusta. Me saadaan ihmisiä liikkumaan oikein täällä myymälässä. Se on se suurin hyöty valosta ylipäätään. Skilux on ollut meillä tosi pitkäaikainen yhteistyökumppani. Nyt lähdettiin toteuttaa LED-valaistusta kaikkiin myymälöihin. Nyt on tehty tämä Sellon myymälä on saatu valmiiksi ja Jumpon myymälä on saatu valmiiksi. Ja nyt kesken on vielä niin kuin Itäkeskus tai ITIS. No sieltä tulee ihminen, joka tietää, mitä on valaistus. Mun ei tarvitse huolehtia siitä, että onko ne nyt oikein kohdennettu, koska henkilökunta sieltä osaa tosi hyvin. Kaikki, mitä mä pienetkin toiveet olen pyytänyt, niin ne on toteutettu. Ei ole mitään, koskaan ei tule sanaa, että ei onnistu. Ne automaattisesti tietää, mitä ne tekee. Ei tarvitse ohjeistaa. Nämä on pitänyt hyvin ryhtiinsä nämä valot. Plus se, että näistä ei pala, nämä ei sammu. Näitä ei tarvitse olla vaihtamassa. Ihmisen pitää nähdä ne tuotteet kunnolla ja miltä ne näyttää. Ja se, että ne on luonnollisen näköisiä. Että se ei ole, kun sä laitat sen täällä päälle ja sitten sä menet kotiin ja se on ihan apua, että on ihan erivärinen tai ihan jotenkin erilainen. Ja siellä valolla tehdään tosi paljon siihenkin asiaan, että miltä se näyttää tuolla sovituksessa. Myymälä on raskas, jos ei se ole tarpeeksi valaistu. Ja meillä asiakkaat on kiitellyt kauheasti nyt tästä uudesta valaistuksesta, että ne tykkää, että ihanan raikas tulla tänne.